45 minuuttia välillä. 20 semmoista. 45. Nyt mä lähden pukemaan. Nyt mä kävin pukemassa ja pesen hampaat ja nyt mä oon meikannutkin. Mä yleensä meikkaan aika vähän, mutta tänään mä en tiedä missä kaikki mun meikit on. Mä oon jotenkin mystisesti kadonnut silloin kun mä olin Porvoossa. Niin mä laitoin vaan värivoidetta ja puuteria. Eli ihan sika vähän. Eli nyt mä oon laittanut hiukset ja meikannut loppuun. Ja mä en varmaan saa näytettyä minkälaiset mun hiukset on nyt. Ja kohta mä lähden kouluun. Nyt mä oon bussipysäkillä. Mulla on 500 metriä matkaa tähän, mutta mun ei tarvinnut tänään kävellä sitä, kun äiti meni jonnekin, niin se heitti tän hurjan matkan mut tähän. Sitten mä tulin tänne ihan liian aikaisin. Täällä ei ole vielä ketään muuta. Nyt sitten viereisellä pysäkillä joku ala-asteella, niin tässä on silleen, että tässä on, no tää ei ole oikeastaan pysäkki. On tämmönen, en tiedä mikä tää häsma. Mutta tähän se bussi pysähtyy kuitenkin. Ja sitten tässä on toi Mäntytien puristeys, johon eli tuo taksi pysähtyy, millä noin ala-asteelaiset menee. Ja tässä sitten. Mä varmaan koulussa hirveästi kuvaa. Näin kalusta. Ja sitten mä menen varmaan suoraan kotiin koulun jälkeen. Mä sitten jää kylälle. Ja mä nyt näytän ihan järkyttyä, että mä voisin näyttää mun naappissa. Eli täällä mä oon. Pysäkillä. Nyt mä tulin valitettavasti kouluun. Pääsin joskus 3 jälkeen. Mä tiedän, että tätä videoa. Joo, otan. Meillä oli just kotsaa ja nyt olisi ruokailu, mutta mä en mene ainakaan syömään, koska meillä oli jotain ihme kiinalaista possua. Nyt meillä alkaa enkun tunti. Äikkä alkaa. Tässä näin, tuossa on tuo luokka. Nyt mä oon päässyt koulusta ja kävelen mun bussipysäkille. Sitten siitä menin kotiin. Siinä on mun bussikortti. Se on hieno, vähän kulahtanut, se on ollut vähän pesukoneessa. Mä otan tässä bussia. Ollaan vasta 1 bussi tullut. Saattaa tulla meidän bussi. Onko tää? No se voi olla se Koikkala Risulahti. Tässä on Ruja Juva City. Mä tulin koulusta, eli bussista. Kävelin tommosen matkan jo tästä. Nyt mulla on vielä joku 200 metriä jäljellä. Ja nyt mä menen, kun mä pääsen kotiin, niin varmaan vaihan vaatteet, käyn nopeasti koneella ja sitten lähden lenkille. Mulla on nyt tavoitteena käydä vähintään joka toinen päivä lenkillä. Kun mä en sit käy niinä päivinä, tai milloin mä käyn niinku Vissin luona, koska sit on jo niin pimeät, kun mä tulen kotiin. Ja mä käyn, tai siis pitää käydä nykyään muutenkin aika aikaisin lenkillä, niin tulee pimeätä. Meidän tie on ihan hirveä tämmönen hervoton kuralätäkköpalatsi. Tuolla näkyy vähän meidän kotiin. Toi harmaa kutskeliini on autotalli. Ja
Niin. Tuossa alkaa pikkuhiljaa näkymään. Nyt mä vaihdan vaatteet ja lähden lenkille ja kello on 3:30. Mä otan mun koiran mukaan. Tule Meka. Tule. Meka. Tule. Ihan tottelevaisuus 10 silleen. Tule. Hyvä. Nyt mä tulin lenkiltä. Ja kattokaa mun koira on ihan hullu. Meku. Käy vaan nukkuu. Sillä on aina kovasti asiaa. Meku. Häntää. Häntää. Mut joo, oltiin siis tunti 10 minuuttia lenkillä ja sujuu ihan hyvin, mut niinku takaisinpäin ei voi hirveesti hölkätä, kun meitä vastaan tuli semmonen iso rekka, niin Meka vähän pelästyi sitä. Ja sit se meinas vähän lähteä aina niinku juostessa vetämään. Mut sit kun käveltiin, niin se pysyi nätisti vierellä, niin sit käveltiin. Otettiin muutama hölkkäpätkä niinku takaisinkin tulleessa ja sitten juostiin koko matka niinku sinne mun perus lenkkikohdalle, missä mä yleensä käännyn. Alle kuukausi, kun Black Veil Brides tulee Suomeen. Meka! Meku! Älä hypi! Alas! Meku! Ei saa syö mun kameraa. Mikä vinguttaa? Mikä vinguttaa? Pitäisikö päästä ulos? Ulosko pitäis päästä? Eikö? Tuleeks meidän nyt toinen haueli sieltä? Ihan... Ei saa ottaa vielä. Onks Mekalla hieno pallo? Meku, mihin se pallo jäi? Mihin pallo jäi? Niin, siinäkö pallo? Tuotko mamille pallo? Tuotko? En tuo. Niinkö? Mami tulee ja hakee pallon. Karkuun. Mä lopetan tän mun My Day nyt tähän. Mä lähden nyt suihkuun ja sit mä teen sen jälkeen läksyt ja sit mä yritän ennen 12 mennä nukkuun, kun mä viime yönä valvoin 1, niin sit mulla oli vaikea herätä.